asiaa, hyvä yleisö, niin minun nimi on Heidi Pönkkö ja tänä iltana toimin tässä kaupungin jouluavauksessa juontajana ja koitan pitää meidät kaikki kartalla, että mitä täällä oikein tapahtuu. Ja tuossa jo ihan viiden jälkeen täällä jo aloittelin ja kerroin tästä tulevasta viikonlopusta, mutta nyt kun meitä on tässä paljon paikalla, niin otetaan vähän uusiksi. Eli tosiaan niin tuolla Voltin liikekeskuksessa on joulumyyjäiset tänä iltanakin auki tuonne 8 saakka. Siellä ehdottomasti kannattaa pistäytyä ja tuosta kiinteistöstä löytyy myös Inva-WC, jos sellaiselle tarvetta. Huomenna tällä torilla jatkuu joulumeininki kello 11. Täällä muun muassa Lajoskuupi jakaa joulupuuroa perinteiseen tapaan ja Haaveorkesteri on musisoimassa, huolehtii musiikista, musiikillisesta annista. Ja esitän sullekin saman kysymyksen kuin muille, että mistä sulle tulee joulumieli? Ja sitten taas niin se tietoisuus rauhoittuu sitten hyviä asioita, niin saa olla ihan kaikista rauhassa. Näin justiin. Siinä oli fiksuja sanoja ja vinkkejä meille jokaiseen kotiin joulumielen saamiseksi. Kiitoksia. No niin, arvoisa pyhäkkäät, niin lapset kuin varttuneemmatkin ja toki ulkopaikkakuntalaiset vieraatkin. Kello lähenee aivan tuota pikaa 6 ja meillä on nyt lähtölaskennan aika. Lähdetään laskeen 1-10 taaksepäin ja katsotaan saadaanko jouluvalot syttymään. Ootteko te valmiina? 10, 9, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, nyt! Näin on torin kuusikin saanut jouluasun ylleen. Hieno hetki, kertakaikkisesti. Nyt kerron teille, että eräs pyhäjärvinen henkilö on kirjoittanut meidän paikkakunnalle tämmöisen joulun aika julistuksen. Ja saan nyt tehtäväksen ja kunniakseni lukea sen teille. Oletko jo nähnyt liikkeellä joulunkieltä? Hyvä, kun tulit tänne. Nyt olet oikeassa paikassa. Vilkaise vaikka vieruskaveriasi. Kas meissä on valmiina lämmin viet joulun hengessä. Näinä viikkoina valmistaudumme kotien, perheen jouluun sekä läheisten kohtaamiseen Pyhäjärvellä. Mitä joululta odotamme? Itsellemme yhteisesti. On monia asioita, joita voimme toivoa sekä antaa toisillemme hinnatta. Valkea joulu on varmaan yksi yhteinen toivomuksemme.
pakkasesta ei niin olisi väliä. Entä pidätkö joulukirkosta, joululauluista? Voit jakaa hyvää välittämällä, ilmaista huolenpitoa kysymällä, mitä kuuluu, kuinka jaksat, tai suoraan kysyen, voiko olla avuksi. Yhteisissä tapahtumissa, kuten tänäänkin, ollaan yhdessä voimaantuen ja saaden mielen virkeyttä, ja kyllä sitä vanhakin havahtuu lapsen lailla joulumieleen. Joulupukin apureitahan me kaikki ollaan, eikö vaan? Onneksi joulun on monta yötä sekä päivää. Vinkkinä vaan, että yritysten tarjouksia ja aukioloja kannattaa hyödyntää. Samalla reissulla hoituu monta asiaa. Onhan siinä kieltämättä päänvaivaa, kun miettii, mitä kääritään kenenkin lahjapakettiin. Kun maas on hanki ja järvet jäässä, ja tänä vuonna, jos milloinkaan, tarvitsemme kaikkialle joulun rauhaa, välittämistä ja hyväksymistä. Tehkäämme joulua yhdessä niin pyhäjärvisten, vieraiden kuin tuttujemme kanssa, sovussa kaikin puolin sovittain sopivaksi. Vastaa hyvyyteen hyvyydellä. Matkataan yhdessä pyhäjärviseen jouluun. Näillä mietteillä julistankin joulun ajan alkaneeksi täällä meidän paikkakunnalla. Seuraavaksi kutsuisin tänne lavalle seurakseni seurakuntapastorimme Heli Hännisen. Kuuletko Heli minua täällä? Heli, tuo terveiset meidän seurakunnasta. Eli olehan, olepa hyvä Heli. Ääni kuuluvan. Kyllä, hyvää iltaa kaikille pyhäkkäille ja vieraille. Eli minä tuon seurakunnan tervehdyksen tähän joulun avajaisiin. On niin mukava nähdä teitä runsaslukuisina ja viettää joulun avajaista yhdessä. Tämmöinen runsas yhdessäolo tuntuu edelleen jotenkin epätodellisen hyvältä. Jokaisesta kokoontumisesta saa olla kiitollinen. Avajaisistakin on kulunut jo lähes vuosi. Tuntuu kuin se olisi ollut ihan tässä äskettäin eilen. Tänä vuonna joulun avaus sattuu sopivasti juuri ennen ensimmäistä adventtia, johon on enää 2 yötä. Lapsetkin joutuvat odottamaan enää 2 yötä, kun pääsevät aloittamaan joulukalenterin ja ensimmäiset suklaaherkut sieltä syömään tai saamaan adventtihertot lahjoja. Olemme siis aivan joulun odotuksen kynnyksellä. Sunnuntaina saamme sytyttää myös ensimmäisen adventtikynttilän. Ja juuri tämä kynttilän sytyttämisellä voi tänä vuonna olla sellainen erityinen merkitys. Sitä voi tehdä pienen viikoittaisen mietiskelyhetken. Oman retriitin pitää yksinään tai läheisten kanssa. Siinä voi heittää mielestään arkihuolet, joulun kiireet, maailman tilanteenkin hetkeksi aikaa työntää vähän sivuun ja rauhoittua kynttilän liekin äärelle. Jokainen voi keksiä oman tapansa pysähtyä miettimään lähestyvää joulua ja valon lisääntymistä. Miten meistä jokainen voisi tuoda valoa läheisille ja kaukana oleville? Siitä pohdiskeltiin jo äsken avauspuheessa. Jokainen adventtisunnuntai tuo meille uuden tavan ja näkökannan lähestyä joulua. Ensimmäisenä adventtina syntyytämme toivon kynttilän. Ja mietimme, mitä sinä toivot läheisillesi? Mitä toivot tulevalta joululta? Mitä toivot maailmalta?
toinen adventti täyttää ilolla ja toivolla Jeesuksen tulemisesta ja se tuo mieleen rauhaa. Vähän aikaa vielä, vain vähän aikaa, niin tulee se, jonka on määrä tulla. Sytytämme toisen kynttilän, rauhan kynttilän ja mietimme, miten voisimme lisätä rauhaa ympärillämme. Missä sinä rauhoitut? Kolmantena adventtina teemme sydämessämme tilaa joulun lapselle, seimen lapselle, rakkaudelle. Sytytämme rakkauden kynttilän ja mietimme, mikä meille on rakasta. Miten voisi ilmaista toiselle, että hän on sinulle rakas ja tärkeä? Miten voisit itse ottaa vastaan toisten rakkautta? Ja neljäntenä adventtina olemme jo lähellä suurta iloa, joulua. Vapahtajamme Jeesuksen syntymä on ihan siinä lähellä. Sytytämme ilon kynttilän ja katselemme kynttilöiden liekkiä ja mietimme, mitkä asiat tuottavat iloa. Miten voisit ilahduttaa läheisiä, naapureita, työtovereita, koulu- ja opiskelutovereita? Mitä tulevassa joulussa tuottaa sinulle iloa? Näillä ajatuksilla ja kysymyksillä voimme lähestyä vähitellen joulua ja löytää sen todellisen ilon ja merkityksen. Kumpa olisi joulu ainainen, lauletaan erässä laulussa. Sydämessämme ja mielessämme se voikin olla aina. Toivotaan teille omasta ja seurakunnan puolesta oikein hyvää adventin aikaa, iloista joulun odotusta ja siunausta. Kiitos. Kiitoksia Helille näistä kauniista sanoista. Seuraavaksi sitten antaisin puheenvuoron kaupunginjohtajalle. Henrik, nyt sieltä saavutkin. Olepa hyvä, estraadi on sinun. Kiitoksia. Ja Pyhäjärven kaupungin puolesta haluan heti alussa mainita suuret kiitokset, ettei unohda kiittää puheenvuoron aikana järjestäjiä, tämän tilaisuuden järjestäjiä. On hieno nähdä taas joulunavaus täydessä loistossaan. On hieno nähdä paljon lapsia ja sanoisinko lapsenmielisiä hyvin varustautuneina valoisiin asuihin. Ja tänähän me näemme sitten, että kuka saa, mikä ryhmä saa palkinnon. Tämä on vain yhtenä tämän päivän ohjelmistosta esimerkki. On erittäin mukava nähdä, että on pieni tällainen lumen ripekin tullut tähän maan päälle hieman lisää valoa tuomaan. Tässä suomalaisessa katsannossa niin tämä jouluaikahan on siinäkin mielessä aivan oikeassa paikassa, että tämä tuo sellaista valon aikaa tähän pimeämpään vuoden aikaan. Meillä kaikilla on varmasti toiveita, mitä me haluamme joulun meille tuovan, myös ehkä lahjatoiveita. Uskon, että tulkitsen monien meidän yhteisiä toiveita, kun sanon, että me varmaan kaipaamme kaikki rauhaa. Kaipaamme rauhaa erityisesti Ukrainaan mahdollisimman pian. Tämä on varmaan sellainen lahja, jonka me kaikki haluaisimme antaa, jos se meidän annettavissa olisi. Samalla kuitenkin meidän pitää ajatella ja keskittyä siihen, mitä me voimme tehdä. Meillä on ilo ja kunnia, että me voimme näitä mainittuja pyhäjärvisiä jouluperinteitä nyt jakaa myös meillä täällä Pyhäjärvellä oleville ukrainalaisille ja oppia toinen toisiltamme siitä rikkaasta jouluperinteestä, joka meillä on Suomessa, joka meillä on Ukrainassa. Tämä on varmasti pelkkää rikkautta. Me samalla tässä joulun avauksessa avaamme myös tällaista tapahtuma-aikaa joulun ajassa. Toivon ja toivomme kaikki, niin kaupungin puolelta kuin paikalliset yrittäjät, ja vielä kerran kiitokset paikallisen yrittäjyhdistykselle tämän
tapahtuman järjestelyihin osallistumisessa. Yhteistyö on hienoa. Me toivomme, että tietenkin me käytämme joululahjojen hankintaan sukkelasti ja ovelasti niitä paikallisia palveluita ja mahdollisuuksia, mitä täällä on tarjolla. Vedetään reilusti kotiinpäin ja hankitaan lahjat Pyhäjärveltä. Meillä on mistä ottaa ja mitä tarjota. Hyvät jouluavauksen osallistujat, haluan Pyhäjärven kaupungin puolesta toivottaa teille kaikille oikein hyvää joulun odotusta. Kiitoksia. Kiitoksia Henrikille joulun toivotuksesta ja tervetuloa sanoista. Seuraavaksi lavan valtaavat tai tämän estradin valtaavat meidän yläkoulun 7F-luokan oppilaat. He tulevat esittämään meille kaksi oikeinkin tuttua joululaulua. Ensimmäisenä Joulumaa ja sen jälkeen Tulkoon joulu. Ja yleisössä voitte halutessanne osallistua näin. Yeah.